Radio Sillymonkey! Tervetuloa takaisin meidän Sillymonkey Radio. No niin, se oli kyllä... Mikä se on? Sillymonkey! Niin, no niin. Eli siis, puhutaan vasta raha-asioista. Milla, mikä sulla on ongelma? Oi naurata. Ei mullakaan. Pitää puhua jotain ihan tyhmää. Tiesitkö, että Milla on varpavälissä on matoja? Ei ole! Miltä varpavälissä on mun kaurakeksin kovasti? Kaikkia liikuttaa. Päivää, tämä on suora lähetys Vamman radiosta. Oi ei. Ja minä olen tuossa kuvassa, minä Vamma. Minä olen dinosaurus Vamma. Ja minun isän nimi on Vamma. Eiku siis mitä? Punk. No, mutta nimi on Punk. Minä olen Pakkeli! Niin, hän on Pakkeli. Mutta hei, jatketaan suoraan saatolinkissä. Tiesittekö, että täällä haisee kakka? Minun mielestäni täällä ei haise kakka. Pak haisee. Aina kun älä puhu tuollaisella Kaija äänellä. Minä olen Vamma. Vamma! Se oli X. D-X-ilme. Tää on D-X-ilme. Sulla oli D. Kato, sulla oli joku D-ilme. Miksi me kuvataan pällyä? Eikö pällyä? Kato. Me kuvataan sellaisia kuluja, kun mennään palkuun. Mikä? Miksi me nettiviestejä? Nyt se on oikein Vamma-päivä. Hello, Vamma. Hello, everybody. Let's do the dance. Boom, boom. Boom. Maijatapa meidät. Ei se katso tätä varmana. Eikö tästä YouTubeen kaikki, joka pantuussa nyt tappais sut? Eikö mut? Eikö meitä? Miksi? Let's do the dance. Se Candymonkey on ärsyttävä nimi. Minä en voikaan Candymonkey. Candy 87 ja loppu kulttisuus. 8. päivä! Vai ei! Maailman katastrofi! Kulttisuus loppuu! 8. päivä! Äänet pois! Whatever. Minä käytän kaikilta Coca-Colaa ja sillä välin Vamma sai. Noin, minä laitoin mikserin kiinni. Sitten meidän äänet ei kuulu! Anteeksi äskeinen häiriö. Mikä se on? Siinä on. Ok. No niin, takaisin pankun puolelle. No niin, se on ihan kohta ladannut. Yleensä ei kestä näin kauan. Nyt on kestänyt 1000 vuotta. Mutta eikä tiedetä, joo. Niin, se tulee siitä, että meidän nettissä on ollut häiriöitä. Joo. Mutta mitä? Mitä hiirellä on hauska välttää? Ei, and this is crazy! I think it's so! Se oli kohtaus sen näyttö. No niin, ei olla panttu. Se mennään tänne. Ups. Mitä se ottaa? Kys! Se on salaista. Se on salaisuus. Ei se on salaisuus. Se on salaisuus. Otetaan pois. Nyt mä en ostan kuppeja. Never say never. Ei se vaikka näytä sulle kauan. Jos se vastustaa. Kirjamerkin takana. Oikeesti mä tapaan sen, joka keksi hittaa netiin. Et sä sitä oo keksinyt. Ei viiksikala. Viiksivallukala. Mä piirrän uuden viiksekkään kalan. No viiksivallu! Tämä on sun lähdös viiksivallusta. Mä piirrän uuden viiksekkään kalan. Oi Oonanko. Päivää, minä olen Vamma ja tämä on Viiksivallu Show. Lol. Tänään puhumme Vammasta ja hänen tiigeriystävästään Miljasta. Milja? Nyt puhutaan kielestä ja sen rutistamisesta. Hullu! Muistatko eilen ison kuolelentin meidän pöydällä? Kamerasta muistan. Joo. Ja sitten meidän käsissä.
saatu sitä. Oi, kaurakeksi. Ei Kornelian kyllä saanut voittua. Oi, onpa minulla tylsä maja. Nyt katsotteko minä puhun itseni papparaiseksi. Otetaan ensin kaikki pois. Ja tuo yksi lähti hakemaan kokista. Ja minä olin Mamma Show! Tässä on hyvät silmälasit sille. Hyvä hattu. Hyvä hattu, Hermanni. Onko vaille? Näyttää oikein papparaiselta. Mikäs paita? Hei, no this is crazy. Tuo merimiespaita. Sitten housut. Minulla on paljon poikien vaatteita, koska olen niin pölkkypää. Sulla on poikien vaatteet? Joo, minulla on poikien vaatteet. Älkää kertoko sitä kellekään. En siis sano, että kertoo sitä. Niin meinasinkin. Hyvälle tyypille. Niin juuri sille kaurakeksille. Se ei ole kaurakakka, se on kaurakakka. Onneksi ei tiedä, kenestä me puhumme, että puhumme juuri hänestä. Näyttääkö tämä papparaiselta? Kertokaa kommenteissa. Ei minut. Nyt ainakin pojalta. Nyt lähetetään kaupungille. Ei lähetä. Oh my. Minullakin on silmät ja sinun leikkiä, kato. Tossa. Näyttääkö se siltä? B. Anteeksi, B-kirjaimet. Pappari B. Mitä se tekee? Pappari B. Siinä lukee papparainen. Seuraavaksi minä pukeudun pankkiripahalaksi. En sittenkään. Minä pukeudun ihan oudosti. Minä olen olla! Hyi, jos me yhdet kattoo sitä videoa, niin ne tappais. Ketkä? M-I-K-K-A. Mikki. Mikka. Niin. No, miksi ne katsoi sitä? Kamaria! Mennäpä Kamariaan. Ja sanotaan kaikille, että tämä on suora lähetys, minä kuvaan juuri. Mukaan mitä haluatte. On suoraan Panfun radioon. Ja älkää välittäkö minun suuresta vaatekokoelmasta. On se. Sanokaa mitä vain, mutta se on suuri. Au! Mitä mä piirrän? Sano mulle jotain yksinkertaista. Piirrä suuri vaatekokoelma. Siis jotain yksinkertaista. Tassu. En mä sano. Yritetään. Niin Panfun pelastajat. Mikä siellä pitää pelastaa? En tiedä, se on joku Panfun pelastajat. Se kirja ei ole Panfun pelastajat. On jo olok. Eikö? Sä tiedät, sä muistat sen, kun tällä pystyy sen joku suojatun elämäksi, niin se oli meidän sen nimellä Panfun pelastajat. No suora lähetys. Joten suora lähetys. Sanokaa jotain. Mitä sä lähdet? Nyt et sano enää niin. En halua niitä kaikkia vihoja niskoilleessa. Kaikkea kiinnostaa. Rapatuusti. Onpas tämä kakka nyt sit aina? En. Mitä? En voi olla poikkeuksessa. Joo, ketä kiinnostaa mut silti. Joo, ketä kiinnostaa. Eikö se ole omasta asiasta? Koska mä olin ilkeitä. Tehdään valituspasua. Me ei saa sanoa mitään, ymmärretään tänne. No se kyllä panit siitä, että mä sanoin, että on hiljaa. Se oli paha sana. No lähet sieltä noin, jos ei ne välitä meistä. Missä on paljon tyyppejä? Ai kiinnostaa. Mihin mä sanoin, että me pitää mennä, mä muista enää. Muistatko sä, mihin mä sanoin, että pitää mennä mut sitten? Mennään uuden vuoden bileisiin. Onko se uuden vuoden bileisiin?
Ei, kuvataan siellä. Siinä varmaan olisi joku välittää. Tästä kaikki näkee, kuinka paljon pitämättömiä ihmiset on ja kuinka ilkeitä ihmiset. Hei, me lopetetaan tää video nyt. Moikka!